sitten. Apteekista päivää. Niin, nämä on teillisiä kaupanmajan tarjouksia. Kaupanmajan apteekin tarjouksia. Joo, se on edullinen kaupanmajan yhteydessä se apteekki siinä, niin en mä muista sen nimeäkään, mutta tossahan se on toisella puolella lukee. Se on se apoteekka. Apoteekka. Edullinen apteekki. Nämä oli euro 10. Saman hintasuksella Saksassa tilatessa. Joo, Repulilääke, edullinen. Juhu. Mikä sitten se on? Tässä on magnesiumia ja B6. Selvä juttu. Maksoi mitä? Aika vähän. Kerron ihan juuri. Tämä oli 5,60. Okei. Ja sitten tuota kuulua. Haavan hoitoainetta, antiseptinen liuos. Se on se 325. Suihkepullo. Ja näitä on myös niitä täyttöpullojakin, jos ei halua tätä suihkepulloa. Mm. Oliko ne siinä? Sitten täällä oli, pistäänkö me tähän samaan, nämä kaupamajan. Kosmetiikat. Niin. On aloe vera geeliä. Oli isompikin pullo samaan hintaan, siis semmoinen, missä oli jo mitään 100 vai 200 milliä. Se oli niin hirvattoman kokoinen purkko, että eihän sitä saanut mihinkään mukaankaan. Että päätin ottaa tuon jo sitten reissuun. Kelevän pieni. Sitten puhas loodus. Tämä on tämmöinen rauhoittava. 24H. Kummeli. Niin. Sitten tämmöstä, niin mun mielestä mä en ole tämmöstä nähnyt Suomessa, tämmöstä niin kuin voidemaista. Ota Garnierien dödöä. Joo. Ja täällä oli Garnierissa semmoset munanmalliset paketit, joina ainakaan Suomessa. Nyt toivottavasti tulee Suomeenkin sen malliset paketit. Sä oot valitellut, että se dödössä se mähmääntyy, se valskaa se korkki siinä. Sitten on kuorivaa omppu suihkukeeliä. Aha. Ja sitten on tämmöistä tai kosteuttavaa. Siis se on kuorivaa, siinä ei ole omenan kuoria. Ei, se on kuorivaa. Okei. Tämä on tämmöistä oliivi. Oliiviöljyä. Mähän maksaa sen mitään 2,90 vai 1,90, ei mahtaa maksaa. Joo. Onks tää nyt sitä sitten sitä extra neitsyt? En tiiä. Okei, selvä juttu. Mutta siellä musta tuosta. Joo. Maksako mitä? Ei paljoa. Jossain 20 tienoilla oli. Joo, kannattava ostos siis. Mm. Selvä juttu. Moi moi. Näkemistä.